Numerolla Heini Mäkelä, Pukkila moottoriurheilijoista, 23-vuotias varaosa myyjä HRTV:llä, naisten mestaruus 42 Typärätalon kärkeen. Orivedetään 36-vuotias kauppias Kaveri Herkunin ja Tavio Kusitien autovaalamo Mika Haapaniemi, autokorilla Tapio Lahtinen, kiitos Harri, Jakke ja Paavola siinä. Sofian tiedot ja Jaana Ruuska, 43-vuotias yrittäjä, Valkea Koskelta, Iipi Kievari, Viuhan Auto Oy, RJF ja Mika sekä Anu hänen yhteistyökumppaneita. Siinä oli kaikki kuljettajat 36. Hanna Liinomaa Lempälä on siis kärkipaikalla 42. Suvi Perätalo kakkosena, sitten 126 Kuljona. Jaana Ruuska on hyvin, että tuollahan se on tuon Ylineen takana niin hyvin piilossa, eli Jaana Ruuska, kun eka kierros oli täyttynyt, niin hän on jäänyt tuonne radan sivuun ja näin Jaana on keskeyttänyt. Tulee olemaan siis naisten luokassa tänään 6. Ja viimeiselle kierrokselle lähtee kädessä Hanna Liinomaa Lempäälä kakkosena 42 Perätalo, sitten 126 Rösylä kolmantena 54 näin menee Liinoa selkeässä johdossa ja sitten 126 Kuljona Rosila nousee kakkospaikalle. Täyttäkulmat, hyvä kulmasta, se on sinivalkoiset värit ja sitten kun auto tulee pääsuoralle, niin värit muuttuvat tuo punavalkoiseksi, eli puolet autosta on toinen värinen ja puolet toisen värinen ja näin sieltä 36 Liinomaa voittaa, Rosila on kakkonen, kolmanneksi 42 Perätalo, neljänneksi tulee sieltä 54 Heini Mäkelä ja 5.14 Sofia Seppälä. Enpä veikkaa yhtään mitään, kuka siitä pitää tulla kärkiä, se nähdään. Kohta 21, Rinne menee kärkiä, sitten sitä 17. Silloin karkaa äijää kyllä kauas ja mitä tuossa sitten tapahtuu. Se selviää kohta ja näyttäisi siltä, että siellä tulee Vilppula ainakin hyvin liukuu kärkipaikalla peräti kyllä 50 Vilppula, sitten 4 Hermanni Heikkilä, 4 Kai Petteri Koivisto, sitten 10